Hyvää huomenta kaikille. On perjantai-aamu. Perjantai-aamu ja... Perkele, otetaanpas mikki tuohon ja... Otetaan vähän kahvetta. Kahvetta tuosta ja tuota... Kahvetta ja ruvetaan tästä heräilemään uuteen päivään tuohon. Siellähän kahtelloo musta murjani, häntä heiluni. Musta murjani on se pruuna semmonen mukava ukko on. Olette tuossa Jyskin pihassa, niin tota... Kaverille sinä juttelin ja ajatuksessa käännyin ja lähdin kävelemään, niin suoraan kävelin vittu lämpötoloon. Perkele, pottukorra kävelee päin lämpötoloon. Se on tänne suohan naahalle. No suoraan kun kääntyi, niin jysähti ja tota... Tuohon tuli ohta, tuohon tuli vekki mulle. Ei se näe varmaan kunnolla, mutta kyllä se varmaan näkyy tuossa, mutta tota... Siihen tuli vekki. Nyt tuli damaakkeen vittu. Tuli pikkusen damaakkeen nyt, mutta... Nee, tuo paha vekki, pikku vekki. Mieltä vähän verta tuli, mutta tota... Kottiin tuli sitten niin akka kysy, että mitä on tapahtunut. Mä sanoin, no vittu, kävelinpä lämpötuloon. Epäilyttä se öljypojan laitta just, että varmaan tipahtaa sekin satana piehän sieltä. Tai moottori alle jääpi. Mistä sitä vittu tiedät? Minun tuurilla mulla on aina huono tuuri vittu joka asiassa. Eipä tiedä vaikka potun tuurilla niin kävis. Tuota. Ja ei sinne mitään. Tässä kohta lähtee käymään matkahuollossa. Käypä hakemassa se öljypohja ja pohtissa käypä hakemassa sitten tuo öljypohjan tiiviste ja tuota sitten hakee vielä kaapasta tuo öljysuodatin. Öljysuodatin, niin siinäpä ne tullut sitten kaikki vaihdettua kerralla, öljyt ja suodatin ja öljyt on viimeistä siihen kesäkuussa vaihdettu, että onpahan nyt ainakin öljyjä ja suodattimia vaihdettu, jos ei muuta. Joo, lähdetään nyt käymään, tuolla matkahuollossa ja postissa. Motone. Katsotko sen postereissa on tepiset? Joo, kiitos. Joo, oli sieltä yksi kirje tullut tuossa. Elääpä vaan kolohi siellä sitä mersua, akka kuule saatana. Saatana. Otetaanpas testi. Novelle Plus, Vulti, PC, 6 vitamiini. Se on 5/5. Ehdottomasti. Parempaa kuin olut. Toukokuun jälkeen ei ole olut maistunut potulle ja eikä tiedä nytkään mien. En minä sano, että minä absoluutisti ruvennut, mutta tuota, silloin ei oteta, jos ei mieltä, että ei sitä järkeä ole väkisinkään juottaa ihan huvikseen, että juuanpa tässä, mutta tuota. Otetaan sitten, kun tullaan mielhaluja. Joo, katsotaanpas tuo kirje yhdellä tiellä. Mitä sieltä on tullut?
Mitäs siellä on? Mitä? Älä lue tupeessa ja tiellä lukkee, että saa lukea tupeessa. Mitäs peliä se tämmönen? Moropotulle on seurannut sua jonkun aikaa. Ja asia äijä kyllä oot. Ei oikein muuta nyt tähän keksi. Siinä kysymys. Seuraatko liikaa? En. Lempijoukkue. En seuraa kyllä liikkoa, en tiedä mikä on lempijoukkue. No jos on pakko valita, niin Tappara. Sitten jos piti tuohon vielä tarrat laittaa. Laitatko kaverillekin? Voi minä laittaa, kunhan minä suoraan nyt tällä hetkellä, ne on tuossa loppu, mutta laitetaan tuota sitten. Tupaaka on laittanut, vesti. Onko napsu? Vestin napsutupaakka. On, hyvä. Sitten on kirjekorsille ja 25 senttiä. Kiitos, se on miljoona alaku. Kiitos Väänölle. Väänölle vaan kirje. Nyt lähdetään kotiin päin taas. Nyt lähdetään kotiin päin ja laitatko pyykit siinä, pyykkikoneet turisemmaan ja ja sitten vois lähteä salille. Ensin hehkutus, sitten käynnistys. No niin, siinä on nyt öljypohja ja tiiviste. Tiiviste valmiina laittaa varten. Ja näki tuosta tiivisteestäkin, että oikeellainen on pohja ja tiiviste, niin ei siinä mitään. Laittoo vaille ennen ja sillä sipuun. Joo, nyt lähdetään katsomaan, löytyykö tuolta Prismasta puutinjuusto. Halpaa puutinjuusto. Kurkku, maeto. Terve. Sä oot sä siinä pakattis mua. Eikö sitä puutin juusto oo ennen? Ei oo juusto, nyt voita. Voit? En minä nyt voita, kun puutin juusto. Meni niinku kahteen. Eikö sitä, mitä sitä seuraavassa tullut? Eikö sitä pitänyt tulla jotta? Ei pitänyt tulla enää mitään. Putin kortsuja. Kortonke. Niin se varmaan tarvitsee. No, kiitos. No niin, haettiin Brunolle sitä uusi kaveri. Otapa kaveri nyt. Kaveri suuttuu nyt. Se ostettiin Brunolle tuosta. Se tuho on ollut äkki nyt tuossa vähän. Tuossapa vähän isompi luu nyt kaverille, niin saa vähän akkona kertoa. Noi. Onpa hirveilu on. Nyt on iso. Lähettäpä salille. Salille nyt ja jotkut tässä on heti tuosta, kun minä en ole merkistänyt, kun siinä on nuo valot. Muolit pesti nyt pois ja ne on tommoset kirkkaat nuo lamput. Uudet lamput on nuo, niin tänne pitäis tummentua tuossa, niin Minusta ne on paremmat tullaan kirkkana. Kirkkaat projektorivalot, että kaikki tuntuu niitä valoja tummentavan ja näin, niin pitääkö ne joka aatossa olla tummat, mustat valot? Mulla on tärkeä, mitä minä ajattelen ensimmäisenä, on turvallisuus. Turvallisuus on kaikista tärkeä, nyt kun ajatellaan, että talvi, pimmeä syksy.
Ja vittu, jos ne hirvitkin juoksoo tielle, niin ei niillä niä mitään. Millä spreillä, tummennusspreillä, kun vettä. Siihen kun vejetään tummennusspreen päälle, niin tuota... Se valo tähän on heikkenne ihan helvetisti. Sä et niä mitään tuommoisessa tummassa syksykelissä. Niin tuota... Hirvi kun juoksoo tielle, niin sä et niä sitä edes metrin piästä. Lopputulos on se, että tein itse olen haudassa. Semmoinen, että jos minä niin kuin haluan, että jos minä haluan tummat valot, niin silloin minä ostan tummat valot. Semmoiset, mitkä on ihan tehty tummasia, niillä näkyy. Ne on aina semmoiset rävelykset, kun niitä mennään muallomaan, niin kun ei niillä niä, kun se valo tähän on heikkinnyt niin vituusti. Hey girl, wanna see my dick? It's so big. Potato dog is my nick. Ei vittu. Vittu, minusta tullut räppäri, saatana. Mä tekemään englannis räppilaulu. Hey girl, girl. Hey girl. Hey girl, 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 girl. Räppäti, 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 girl. It's so nice to see you. Hey girl, wanna see the dick in the night. Hey girl, you wanna I fuck you now. You wanna I fuck you in the pussy now. Day, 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 day. It's so nice to be. Joo, sieltä tuli nyt Puffilta potulle uusi sähkötupakkamodi. Smokin. Mikä se, onko tämä Groove 2 vai mikä vittu tämä on? Kahtakkeepa kuin tyylikkään näköinen. Kultainen modi. Ja sitten siinä on Aero Megatank. Kangeri teki. Ja tuota... Minä aakasen noita tuossa ja katsotaan sitten, tutkittaa vähän tarkemmin speksejä ja muita, että minkälainen vehe se on. Elikkä tuolta www.puff.fi, niin tuolta näkyy tarkempia tietoja tästä tupakasta. Elikkä se on Smoke Groove 2. Sitä saa kultasena, sinisenä, kultasena saa ja teräksen värisenä. Ja siinä on iso akku. Iso akku, kato, niin se on sissaan rakennettu akku, tää ei tarvii mitään akkuja lisällä. Minä just halusin tämmösen, että minä en halua kikkailla koko ajan niihin akkujen kanssa vittu, niin se samassa paskassa kaikki. Ja... Mielenkiintoinen modi, ja tota... Sieltä näkyy sitten speksejä tarkempia, jotta tämmönen kiinnostaa. 69,85 on tuo hinta ja tota tämä tankki on sitten Kangertekin Mega Aero tankki on tuo tankki ja tota tuo on siinä 30 hujakoilla. Koko paketti on alle 100, se vähän alle 100, onko se 92-93 euroa. Ja sieltä pystyy sietämään voltteja ja tota... Hyvä kapistus. Kätevän kokoinen kätteen mennään just noin ja tota... Tuossa päällä on sitten tuo nappi. Nappi, että tota... Ei oo nyt kun tätä mitä saa lahjoituksena tätä... Mentholimakuusta nestettä, mutta... Mulle tuo rekkamies Jondero sitten niin... Laittaa nestetä vähän tulemaan tuota ja... Tuossa tuota... Aaton saatana, aaton pesin tuossa, niin tota... Jos kun minä olin sen pesin, niin rupes vettä sataamaan. Voi vihujen vihu tuossa. Semmosta se on välillä. Mutta joo, tässä on jonkun aikaa nyt tätä sähkötupakkia imenyt. Tämä vaikuttaa erittäin hyvältä, erittäin hyvältä. Erittäin hyvä se. Perkele!
No niin, vittu. Nyt tippui sitten kamera, kun en muistanut, että mulla on tämä mikrofoni tässä rinnassa. Vitu hyvä juttu. No, ei sitten ollaan sitten näin saatana. Suosittelen tätä kyllä. Huomenna sitten minä aamusta lähden heti niin tekemään sitä aatoremonttia, vaihtamaan öljypohjoja ja näin poispäin. Ja eiköhän sitä sielläkin tule jotain kuvailtua, että miten se remontti sinä etennyt ja näin poispäin. Mutta saattaa olla pitkä päivä huomenna, että ei välttämättä video tule huomenna, mutta tullopa milloin tullut. Tampas laittamaan taas tätä päivää pakettiin ja voitko tuntea minun äänen? Minä olen kuin aurinko, sinä olet kuin voikukka. Tunnetko kuinka minä yhdyn sinuun? Minä tulen täältä. Minä yhdyn äänenä sinun sieluun. Sinä alat tuntea olosi niin kevyenä kuin höyhen. Pottu tulee nyt. Oletko sinä valmis? Se alkaa loppua. Pikkuhiljaa tähän. Tunnet kuinka olot keulo kevenee, pimpsa kostuu, nännit kovenee, ciao!